Ynnys, Raki kuittis. Ei ku... Mä tota... Jättäkää tykkää sun favorittia näin. Sasi. Mä oon puun sisällä. Puun sisällä? Puun sisällä! Apua! Etkä oo. Sä oot tottu sen normaalisti. Finnis you trippin. I'm... Finnis hakkaa ilmassa puuta. Kyllä. Normi päivä. Jep. Mä voisin tästä muuten sitten ja... Ei! Kaikki puhuu mulle kaikesta nyt taas. Bossu säätänä. Siis on satsa mikkiä kovemmalla nyt tää. Ei nyt ainakin. No niin, useful. Minä. Kivi. Ai niin, mutta me rupesin kuuntelemaan musiikkia, toivottavasti minun ääni ei peity tähän. No ihan sama. Asetas tää nyt kokonaan. Aha. Mutta ei se ole kuin pendulumia. Selvitetään mun lagin pituus. 4 senttiä. Kyllä. Tuliko teille joku testi? Tuli, se oli saman tien, kun se laitet. Mulle ei oo vieläkään tullu. Voi vittu. Pukku. Pari millisekuntia se laki vaan. Pari. Puolen tunnin päästä, hei kahtokaa. Enemmin tulee... ja vaan sokeet, blablabla, kuten se aina tulee. Olkaa, täällä tulee yömmäinen veteen piiloon. Päästäkkee miut pois, saatan. Vittu. Mikä oli se ohjelma, mikä nyt saatana otti sen suojaksi pois tossa? Siinähän oli... melkein se kerkätty. Järjestelmän valvoja. Vittu, mikä tähän on se salasana? Olikohan se... Olikohan se... Sato, ei vittu, se on tämä vitun pitkä tässä. Voi jumalauta. Kirjoitan varmaan 10 vuotta. Ines lentää ilmassa. Niin, se on tota mukavaa. Häkkeri. Omka. Paraskin puhuja, saa täällä. Jätkä spavunaa itteemään, ei se mitään. Omenoita kaikkialla. Jee, kolme omenoita. Tuli jo internal exception, java.net socket, blablabla. Mulla on hyvä. Aha, no, joo. Tästään tää selvis, mun tota pingi. Hei vittu! On tuolla Chrisin servulla 1999 millisekuntia. Noni. Me kuolen melkein 2 viholliselle. Spalli se oli? 1999. Melkein 20 sekuntia. Melkein. Eihän se. Ei tolla mitään. Kusta lagia. Kyllä sillä CS:ää vielä pelais. No niin. Nyt stäkki niinku raakaa puuta. No, se on pientalo. Ei vittu, minä pistin kaikki ihan lankuiksi, voi vittu. Voi hitsi, ois ollut parempi sen avalinta. Nyeh. Minunkin paras ihminen valittamaan sitä kielenkäytöstä. Ah, perkele. Vittu, minä etin sen salasanon tuolta, hetki. Nyt loppuu. Pitäisikö me etsiä joku toinen paikka, minä tehdään se talo, tai talo, ku kaupunki. Ei tässä on kyllä järkeä olla. Tää on tällä pien alue, missä on vaan lampi keskellä. Mennään tuonne jungle. Tuolla olisi viidakko kyllä, joo. En tiedä. Jere,
Viidakossa Teemu hukkuu leijonaan. Niin. Teemu hukkuu leijona. Kyllä. Tere, mitä vittua? Kyllä. Tuolla on... kielenkäytöstä. Tuolla on Creeperi. Joo, missä? Gravel. Jereme taas one-shottasin bossi. Okei. Okay. Kiva, kun se arvostit näitä minun saavutuksia. Niin se ihme kilpailu aina, et koitetaan saa jotain tavaraa vai? Perve. Siis esim. En mennä. Mä tajusin, että se on niinku pokaali, mikä vaihtuu aina sitten niinku, joo. Elikkä tähän niinku hienoin taloon ja kuka voittaa, niin se saa pokaali, sit se... Mitä vittu? Okei. Niin se katsotaan sen, niin sen pihalla on sit se me... Ihme pokaali, ja sitten jos joku toinen kisa tulee, niin sen voittaja ja sitten se saa sen pokaalin sen, sen pihalle. Mistä vitusta lähtien järjestelmän valvojan salasana on ollut admin? Oh. Vittu. SSID-nimi, vittu. Tämä kannattaa. Emelsi bro. Valkoinen Enderman. Wow, slimeja. No, wow, mutta se slimeja kimppuu. No. Slimeista saa ihan saatanasti XP. Onko löydäs mitään? Gana. Lyön ohi kanasta. We're gonna keep you up. Munasäädänä. Vittu. Salaukset vittuun. Vaan pitää varmistella, että... ...kettään tuntemattomia ei tule tähän nettiin nyt. Ai, joku, mikä hyvät. Kiertopalkinto. Mä en kyllä kuunnellut yhtä äsken, mistä te puhuitte jotain. 4 blokki. Dirtti, Graveli. Ja... No, Sandstone. Sandstone on siisti. Periaatteessa niin. There is everybody. Tulla on vitusti säplineitä maassa. Mulla on hakattu niinku suunnilleen kaikki puut sieltä ja lähettiin toiselle saarelle. Hakataan tää viidakkokin tästä nuri. Sademetsän tuhoajat. Helposti. Uusi ohjelma Discovery Channelille, sademetsän tuhoajat. Oi! It's funny because I watch Discovery Channel. Miksi minä kuulen skeletonaille melkein? Au! Etähän aina pelaan haikkurella. Ei saastana! Sitten kun kuolin, niin rakkeen vitusti. Jep. Eikö tää viidakko vähän sellaan, että tässä menee hetki tuhota? Tää ainakin osaan ottaa pois. Ei vittu, ei tästä mun pelaamista, että mitä vittu mun pitää varmaan... Enkä et voi pelata vasta sitten, kunhan mä menen... No en ollut eka, joka kuoli. No, mä voin pitää teille seuraa. Se on positiivista. Mietä en kuolla seuraavaksi. Ai, 2 HP. Mulla on kaikki tapissa. Niin tosiaan. Jere. Iski mun zombi. Oh. Mä katsoin sitä sun DC-videota. Ehkä huomasit sen minun kommentin. Kyllä, huomasin. Mikä logiikka. Mutta sen lasin läpi ei voi ampua. Voipas. Ei voi, ei ainakaan ikkunat läpi voi. Voi.
kyllä mun tietääkseni voipi. Jos ei voi, niin aika vituutin. Mä oon kattonut, katsoin just videon, niin siinä tota, yksi alkoi ampumaan ikkunan läpi, niin ei se ottanut damage. Vissi. Wow. Oha, kirves hajuu. Voi helvetti, ei kuulkaa. Oh, tää on zombivillageri, joka on retarin näköinen. Herran jästäs, mä saan... Minä saan säplingeitä. Hetkinen, mä näen sen toisen saaren. Ei, se hajos. Palat, villageri. Naama. Kuole. Oot jossain kylässä? En. Tää on zombi villageri. Okei. Okay. Ilmeeni, kun en ikinä tajua, että miten niistä saapii noita... tavallisia. Niitä kastaa blä. Et miten niissä saapii taas villagereita. Ei ilmettä. Koska ku... Niin pitää heittää se ihme, mikä vitun Flash Potion of Weakness. Niin pitäis kai heittää tämä vitun kultainen omena. Mut niinku, miten vittu se pitää siihen heittää? Niinku... Niinku vittu. Syö sen ite. Niin. Se käyttää right-klikata niihin, mutta... Niin, no kai se sitten vaan niin häviää sinun inventorista, kun sinä right-klikkaat sitä. Well, that's fucking gay. Mulla on vähän tätä junglevuodia, että mä oon hakannut taas sen ison punalas. Internal exception java.net socket timed out exception tupla.readtime timed out. Herran jästäs pingi on laskenut. So, nyt se on enää 1941. Ja mä teleporttasin... Junkere. Mä oon täällä viidekos. Kuoppa. Joo, mä oon täällä viidekos, mutta en tiedä yhtään missä hitossa siellä. Mä löysin sen viidakon, mutta mä kadotin sen. Okei. Okay. Video settings on the distance far. Everything seems so laggy tuolla. Mulla on inventory täynnä. What? Ei tuo FPS niin kovaa pahaa. Kovaa pahaa. Ai, perkeleesti. Endermanit. Niin. Kato, jos mä näkisin sua. Mä näen finnisin. Näetkö? Mä oon sun jee. Sua. Missä sä jeesustelet? Tässä. Sä just katoit, mä äsken silmi. Missä sä oot? Ketkä pyörii johon? Pysyis paik... Finnis on sinä. Sinä puun päällä, sä katsot sitä puuta. Ah, meillä on se osallotus. Jee. Kato ylöspäin. Mä sua silti näen. Kyllä mä kohtsin ilmestyn varmaan. Fishing time! Hetkonen mitä helppikotte. No niin. Missä ilmeni kun tässä uudessa päässä tuli sellainen bugi, että jos se hakkaat jotakin vaikka kirveellä, se yhtäkkiä vähän se vaikka miekkaan tai pickaxe, niin se kaikki damage mitä sä oot tehnyt sen blokkiin resetöityy. Ilme. Ei ilmettä. Vitu jeb. Mä teet tästä pelistä pennää paskempaa. En saanut kadavaa, kun se tarpeeksi. Tässä vaatii sillä on hyvä paikka, mihin tehdä sitä. Tästä vaan pöllitään joku villakin. Sitten rakennetaan niinku... Jeremi, enää sijoit. Mä oon täällä saaren toisella puolella. Tuu. Tuolla. Se joka vallottaa villoge eka. Okei, siellä on Grison. Pitää nyt keksi määritelmä vallottamiseen. Tappa kaikki villagerit. Tradetus turhaa. Ui saatana. Vitun lagi mennessä koskaan kalaa.
Dun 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 dun. Ei, juoksin täällä viidakossa, niin yhtäkkiä katoo vaan vittu puolet viidakosta. Jep. Chris, mä pelasin siellä Friendly-serverillä. Mun uusi talo on siellä Extreme Hills-biomessa. Sieltä löytyy kuoppa, joka menee periaatteessa sinne maan alle, ihan jonnekin 11 korkeutta jonnekin tänne. Olen kaivelemaan, tuun pois, 20 emerald-blokkia. Tai no, orea, sori, eikä blokkia. Olen ylpeys. Hei, täällä on jouskari. En voi pelata. This is living hell. Tää on jännä, joten jostain syystä kun me pelaan... Ebin. Kristin servulla laggaa, jos me pelaa jollain muulla MC-servulla ei laggaa. Tiedätkö mitä mä vinkkaan tässä, Krissi? Ja mä oon maan sisällä. Apua. Mokku. No, ehkä uppi on parempi tässä jos hostaa. Mikäs upload speed sulla on? 2! You kidding? What the fuck, nigga? What the fuck? Aijan. Mutta sinähän olet rikkaas, sinulla pitäisi olla varaa sellaisen. Hetkonen työtön, sä olit töissä vähän aikaa sitten. Vittu. Ilmeeni ku kaveri sä peltiseppä hitsariks. Työkkäri juuri tähän päästä tonne seppällään töihin. Perkele, kun ei löydy mitään paikkaa. Tää viidakkokin on tällä loputon. Ja täällä pitäisi olla jossain se temppeli. Se ei oo aina sata varma, että se spawnaa. Tässä on niinku tällä... Tässä tällä random lumibiome tässä niinku viidakon keskellä. Hevin. Joku kuolee jonkun taustalla. Kuolee siellä. Pelaatko se vovvi? Vavia. Eikä se maksa. Ei kai maksa vovista. Vavia. Vavia. Ja. Eikä se maksa siihen mitään silti. Nyt oli lammas meihin. Lammas. Tarvitsepä Fyronin lammas vai? En. Miks vittu MC:ssä niinku lamppasta voisi saada lihastusti mukavempaa? Kepua. Siis niistäkin olisi niinku enemmän hyötyä sitten. Joo. No on varmasti jo sellainen modi, että lamppasta saapi lihaa. Varmaan 20. Taas. No ees vapaattiin suohon. Siellä olisi ihan siellä olisi periaatteessa ihan hyvä asu. Ai suolla? Ei ole. No siis siellä... Ei oo sen jälkeen. Slimeja ihan saatanasti, siellä saa ihan hitosti XP:tä. Just on se tyhmä, että sinne spavunna vitusti slimeja. Koska aiheuttaa vitusti lakki, hui. Tai no ei se nyt niin vitusti lakki, mutta ne estää sitten muiden mobien kokonaan spawnaamisen sinne. Materiaalit ainakin kahteen sänky. Aha, mie saa yhdestä kalasta kissan. Okei. Okay. Ja kalastat, saat kalan sallaan ja sieltä tulee kissa sitten kun nostat. Wow, kaikki ihan vitu vihreät. Yhtään kertaa pelannut Minecraftia, sen ilme kun kuulee tuon. Ei vittu, kaikki on niin pikselistä. Shit, I'm dripping.
Missä hitossa tuot? Joo, toinen tai... Niin toinen päivä tai... Eiku ensi... Tuu. Mä en muista ensimmäinen tai toinen päivä lähen... Ah, kissa hävis. Sälloista me kai... Tota... Vittu, minun kissa hävisi jonnekin. Väsyttää paljon. Ja tietysti se juttu, että mun ope antoi mulle 3 tuntia pissolla, vaikka se sanoi, että ei tuu poissolla ja niille, jotka ei tuu perjantaina koulu. Vitun huora, saatana. Vitu, saatana. Vituttaa tollaset huorat. Saatana. Voisi lähettää sille, että en tullut, koska kirkko on perseestä. Lol. Vitun joulukirkko. Vitun koulu. Me saattiin jopa lahjat, sellainen vitun kahvimuki. Jep. Varaa antaa kaikille oppilaille näköjään kahvimukin, mutta ei oo niinku varaa hyvää ruokkaan, saatana. Koska perunat on aina kylmiä, saatana. Puolet ajasta, vittu! En voi liikkuu. Katsotaan nyt te pingi. Herra jes, se on 2474. Joo. Lasketaanko TP-minen huijaukseksi? Joo, niin. Kun mie vaan eksynyt tänne. Vähän sen kreatiivinen. Ei kehtais lähtee hirveesti juoksentelemaan, kun kissa kuitenkin jäi jonnekin hukkuun vielä. Eikö sanaa oh. Sinne minne se teemme? Tä? Niinku seuraa se yleensä, mutta et sille joskus on kissoilla on joskus semmonen taipumus, että ne meinaa vähän hävitä. Ettei ne tuukka. Press. Tai sit joskus ne tulee pakolla, vaikka ei pitäiskö. Jep, tuttu tonne. Aha, kissa spawnas niinku lehden sisälle. Häntä näkyy lehden niin, tuolla läpi, niin... Vittu, mä oon jossain eksyksissä. No löytyy vähän sokeriruokaa. Sokeriruokaa? Kivästi. Sitä ei... Nelcraftia suomen kielisenä. Se on muuten jäänyt päälle. Herra jästäs. Mä voin taas nähdä. 3 sänkyy tavara. 1. Ilmeen niinku. Saa... Niin. Eli? What? Mikä? Ai niin joo, ai niin joo joo joo. Niin. Siis what? Sä voit laittaa kieleksi tämä piraatti. Vois pistää Afrikan. Vois pistää joku... Siinä oli joskus, että fanit sai tehdä näitä käännöksiä, niin joku oli laittanut, että kun vali itseä sen Afrikka, niin siinä lukee, että you play a snicker. Mä löysin pumpkineja. Ei paata, mä en voi kerätä. Mulla on pairet. Voisi tekin laittaa. Langua. Laitetaan Kanada. Kaikessa lukee friend. Friend, friend, friend. Oh yes. Hienoja ihmisiä. Bow on musket. Piratelangolla. Field on dirtti. Tää... Niin, field, lika. Nyt muuten joku kuoli jonkun taustalla. Mä löysin siistin paikan, mihin rakentaa taloa. Vai en voi rakentaa taloa. My life sucks. Miksei täällä äitinluona, kun ollaan naapuri, jolla on 100/100 netti, jonka nettiin voisin apuusia. Arvatkaa, mikä on tämä... Oak tässä australiaksi. Eukalyptus wood. Fuck. Hetkinen, miksi sulla on australiaksi peli? ja miksi peli niin, onko se peli niinku toisinpäin? Ei.
Aavikkotemppeli, missä vitossa sä oot? Voi jumala. Aavikkotemppeli, se on hyvä. Chris, ilmeeni, pilasin siellä Friendly-serverillä. Seikkailin sitä uudelle tololle paikkaa. Desert Templeja. Löysin vitusti TNT:tä. Noniin, Miro kuoli. Ha, mä löysin... Täh? Häh? Mä oon ihan eksynyt. Okei, mä löysin ne... Okei, tää ei oo onneksi sama. Mä löysin nimittäin suon. Täällä on niinku 3 creeperia ja 4 hämä... Ei ku 3 creeperia ja 2 hämähäkkiä mun perässä. Fuck. Okei, no... Creeperi hoiti vähän sen nyt. Voi vittu, täällä on skeletonikin. Ai. Minun kissani saa durpaan apua. Minun kissani ei saa... Mä kokeilen, jos mun netti jostain sitä parani, niin saa tämän puhelun. Vittu, tulee. Joo. Katon, että onko sillä mitään suurta seksuaalista merkitystä tämän minun lagin kanssa. Joo. Haistakaa passi. Aha, mä löysin hei, viidakkotemppeli. Ei ku... aavikkotemppeli. Sieltä löytyy aina ihan saatavasti kamaa. Kuis. Mä löysin nyt ihan helvetisti hiekkaa, mutta sekin on tällaista viidakkohiekkaa. Hei, me oon täällä. Järvessä. Täällä järvessä. Luuttiset sinistä. Okei, mä näen yhdessä. Muista, älä kaiva suoraan siitä, missä on ne villat. Mun tekee vähän köpeilysti. Mulla on kissa mukana, saatan. Et kai se ei tippunut sinne. Ai. Uhu. Lisää sokeriruokaa. Noniin, finnisen lähti hyvin kääntyy. Finnissä ainakin pystyy kuolemaan. Hyi vittu! Kuukkeli. Kävit siis siellä jo. Oh shit, hämähäkkii, Spider Pro! Noniin, ei täällä voi enää feilaa. Täällä on teidän teet ihan vitusti. Okei, mä keksin, mistä mun laki johtuu. No. Mun netti on paska. No. Niin. Hei, mä olen siis sulla. Tuolla on räjähtänyt joku slime. Herra jästäs, mulla on 2 sydäntä apua. Otetaanko nää harkut mukaan? Joo. Au. Fucking skele, bro. Mulla on 4 stackia puuta kyllä, mut... Mä en vieläkään kato tajun. Mä pelasin... Tuolla on aavikko. Jotakin survivalti kavereitten kanssa. Niin, sitten me otin kaikki arkut. Ne oli silleen, että ei noin saa tehdä se. Se on niinku tyhmää. Sitten mä niinku mitään vittua hessu. Kun niinku... Oli kaikki chestit kaikissa näissä. Siellä oli jotain auttuvat jolla itemmällä vaikka on tuot kirveitä tai jotain tällaisia. Sitten me aina kerran ne arkut. Ne vaan vittu burgerot ei saisi ottaa. Vittu burgerit saatana. Likaisia vittu saatania. Mutta kaikki... Ai! Tuolla on jitun iso slime. Oliko se... Sand village? Sand... Jitun tyhmä, kun on vaan kahdenlaisia kyliä MC:ssä. Saisi olla enemmän. Niinku... Kuis kahdenlaisia kyliä? No sellaisia tavallisesti sellaisia sandstone. Ai niin. Hyvi. Melkein juokse suoraan siihen creeperin. Onhan teet niitä eri kokoisia niinku vitun pussia juttu. Vidun Eskimo XD. Aha, ja sinu. Joo voi vittu. Oota minuun, mietin miekan. What the fuck slime? Kauhea meteli, se vaan tulee tolleen vitun räkäisesti eteenpäin.
saatanen iso... No, kaverit rakkee skypeissä, kun eivät pärjää vovissa. No slaimit tekee itsemurha. Tää on myös kovin ilkeää. Ai vittu! Finnish was shot by the skeleton. Mä oon yhä elossa. Mä niinku vittu mä kuolin, mut mä oon yhä elossa. Hei, tähäks tähän päälle kivasti talo. Sit jotkut hienot rappuset alas. Mennäänkö sinne? Sit tänne joku tähystyspaikka. Hei, täällä on muuten joku laavapaikka, mennään. Tossa on joku tommonen chunkki. Tässä jossain. Hei, Rison lentää tuolla. Mä oon nyt painanut respawnia 5 kertaa. Missä Jere on? Au. Ota mietusin nyt päälle. Mä kuolen. Tän mä en jo. Miksei kaktusta voi syy? Oo, siellä. Joo. Sen kukkia pystyy syömään kans, kaktuksen kukka. On 200 kukkia. Mitä vittua? Ot. Täällä on ihan vitusti chunkkeja. Tuolla on ihan helee vetisti laava. Mä oon kuollut ja zombi on mun vieressä. Mä oon painunut tää vitun respawnia kohta 10 kertaa. Nyt on varmaan 20 kertaa. Vois olla. Oh. Mä näin sinne mun kriisiä. Kipuuta mä varmaan sahan talo tehty. Ja kalinna. Jos minä hostais, niin ei lakkais kuin vaan teille. Saatana. Tää on kissin vika nytte. Hei, kun vaan raivaa tätä tästä. Hyvin vittu, peveliä enti tänne daloa. Herra ja Spingo enää 1800. Ah, täällähän löytyi hiiltä. Minä. Silloin tuli niin iso laki, että mitä kautta rajoittaa. TP. The Finnish. Rison Shimale. Katsotaan kauan menee, se tulee tänne. Miten mä tain menetti tasoittaa? Minkä Rison hävis? This is it fun. Noin kaukana. Sillä välin kun me ootan sinne spawnista, niin me p-hoppa. P-hopping, motherfuckers. Wow, tossa on ravine. Niin, ja se just... Hyvin vittu, melkein tipun sinne, saatana. Frapsi rupes tekee uutta tiedosta, niin tuli ihan saatanamainen laki. Melkein tipuin tänne. Okei, siellä on rautaa kivasti ja hiiltä ja kaikkea mahdollista. Ai. Onks siellä vettä? Ei. Vittu. No, kohta on. Mä oon muuten vetänyt PR-kryllistä, no perkele. Vedetään. Oikeesti, miksi ei voi vittu keipi laittaa tää Fallout New Vegasin alennukseen? Ei riitä 50% alennus minulle. Mulla on steamissa nyt jotain 70 vielä jäljellä rahaa, mutta en vittu halu maksaa 25€ siitä. Okei, okay, legit. Niin. Ai mikä? Joo, niin taas sit ai maksaa. Mistä? Nyvekaista, kun se oli alennuksessa. Ai. Ennen joulua. You don't have permission to use this command. Et se pysty minuuteen pettä sinne. No god. Minä katoin, kunhan se tulee, se oppi minulle. Aha, täältä löytyy lisää luolaa, kun minä kaivan tätä hiiltä. Joku ihan helvetin syvä. Tuon voisi tutkia myöhemmin, tuolla on ainakin rauta. Syitä, miksi kaivaa aina hiljaa redstone, koska saattaa löytyä timantteja takkaa.
apua, mä otan damakkeen tyhjästä. Se on nälkä. Eikä ole, mulla on ruokamittari täysissä. Sulla on antinälkä. Sä oot liian täynnä. Mulle ei edes vielä tullut sitä, että mä OP. Finnis. Apua. Joo, siellä tippuu. Mut mä oon vielä täällä alkuspaudissa. Joo, onks toi kiri? En minä siis tiedä. Tässä on niinku kaks ravineen periaatteessa päällekkäin. Eiku, aa, Finnis on takana. Tässä ravine alla on suunnan tonne. Hui vittu. I am your god. Näköjään se lentää. Tehdään. Joo, ei. Koskaan. Opette Finnis. Fuck my life! Ai, se oppasit nyt kahdesti.